Mikko Granström, Forbisneksen toimitusjohtaja. Ollaan täällä meidän toimitiloissa Vantaalla, eli itse asiassa meidän showroomissa. No me tuodaan älyä ja helppoutta toimitiloihin ja myöskin vaikuttavuutta. Eli uskotaan siihen, että kaikki AV-tekniikka ja teknologia, mitä tuodaan yrityksiin, niin niiden tehtävä on helpottaa ja tehdä vaikutus. On sitten omista työntekijöistä kysymys tai asiakkaista. Halutaan toimia oman alansa huippujen kanssa ja pyritään itsekin olemaan sitä, niin kenellekään on nimenomaan sitä kaikkea. Tuotteet on ensiluokkaisia, ne myy itse itsensä, brändi on tunnettu, niin se on sinänsä aika luontevaa. Ja halutaan, että meillä on myöskin näiden kansainvälisten teknologiafirmojen, jotka aika luonnostaan tulee tietysti tässä meidän toimialalla, niin heidän lisäksi on myöskin suomalaisia vahvoja toimijoita ja kenellekään sopii siihen erinomaisen hyvin. Kenellekin tuotteiden asentaminen on yksi helpoimmista tehtävistä ammattiasentajalle. Kyllä kaikki niin kuin mukana tuleva niin on vähintäänkin sisältää sen, mikä on tarpeellista. Ja kyllä näin standardiratkaisuilla niin pärjätään oikein hienosti. Parasta tässä yhteistyössä on luottamus, helppous, laatu ja rentous. Kyllä nämä kaikki asiat, jotka on meille tärkeitä, niin ne toteutuu tässä. Ja voi niin kuin kirkkain silmin niin kuin puhua sen asian puolesta. Kyllä olemme todella ylpeitä, että saadaan olla kenellekin kumppaneita.